oikein iso tervetuloa toivotus teille kaikille tänne linjoille. Eli tänään, kuten varmasti tiedätte, meillä on aiheena perintösuunnittelu, ja meillä on täällä huippuasiantuntijat paikalla kertomassa teille tästä aiheesta. Eli tosiaan mun nimi on Meri Nurminen, mä oon täällä Nordnetilla Content Marketing Managerina, ja tänään toimin teidän juontajana. Mun lisäksi meillä on paikalla Nordnet Liviltä Kaisa Alamäki, joka on Nordnet Livin johtaja. Sitten meillä on Essi Kannosta, Nordnet Livin Business Developer, ja hän on tänään meillä chat-hostina, ja sitten ottaa myöskin kysymyksiä vastaan tonne Q&A-toiminnolla. Eli jos tulee mitään kysymyksiä tässä webinaarin aikana mieleen, niin niitä voi syöttää tuonne Q&A-boksiin, mikä löytyy sieltä webinaari-ikkunan alareunasta. Ja sitten tietenkin meillä on täällä Leena Vesto paikalla, ihana Leena. Hän on asianajaja ja varatuomari, ja hän on meille kertomassa tänään tästä perintösuunnittelusta. Päästetään Leena kohta ääneen. Mä kerron teille, miten tämä ohjelma etenee tänään. Eli homman aloittaa Leena tällä perintösuunnittelun ABC:llä. Kohta selviää, että mitkä ne A, B ja C-kirjaimet on, mitä ne edustaa. Sitten tulee Kaisan osuus. Hän kertoo vähän Nordnet-sijoitusvakuutuksesta ja miten sitä voi hyödyntää perintösuunnittelussa. Tämän jälkeen Leena kertoo vielä tärkeistä asiakirjoista, joita voi hyödyntää perintösuunnittelussa, ja sitten loppuun vielä otetaan kysymyksiä ja vastauksia meidän asiantuntijoilta. Yes. Ja sitten vielä muistutus tähän alkuun, että mikään tästä nyt kerrotusta ei ole sijoitussuositus, eikä sitä tule sellaisena käsittää. Jokainen tekee omat sijoituspäätöksensä ja päätöksensä muutenkin. Mutta mennään itse asiassa tähän päivän pihviin tai illan pihviin, ja mä annan nyt lavan Leenalle. Ole hyvä, Leena. Kiitoksia paljon, Meri, ja kiitoksia kaikille, että olette tullut näin joulua lähentävänä aikana kuuntelemaan tätä perintösuunnittelua meidän kanssa. Ja ihan lyhyesti kerron vähän itsestäni, eli mä olen asianajaja Leena Vesto, ja noin vajaa parikymmentä vuotta on hoitanut oikeastaan pitkälti vaan näitä perhe- ja perintöoikeudellisia toimeksiantoja sekä vähän niin kuin tämmöistä etukäteissuunnittelua ja sitten myös tietysti näitä riitaisia toimeksiantoja, ja hoitanut tai toimin myös pesän selvittäjänä ja jakajana riitaisissa kuolinpesissä ja avioero-osituksissa, että tiedän tavallaan hyvin paljon näistä perhe- ja perintöoikeudellisista asioista niin kuin vähän eri vinkkeleistä. Ja tähän itse aiheeseen, joka meillä on tänään siis perintösuunnittelun ABC, niin olen nyt jaotellut tämän esityksen niin, että tarkoitus on tässä ensiksi alkuun vähän läpikäydä se, että mitä ihmettä tämä perintösuunnittelu oikein on ja milloin on hyvä hetki tämä perintösuunnittelu aloittaa, miten sitä voidaan tehdä lahjoittamalla jo elinaikana ja sitten taas miten tätä perintösuunnittelua voidaan hyödyntää kuoleman varalta laatimalla se testamentti. Valitettavasti tänään en voi kaikille laatia sitä omaa oikeaa perintösuunnittelupolkua, ja varmaan nämä asiat osittain, mitä tänään kerron, niin ne ei aina sovi kaikille, että tämä on tarkoitus olla tämmöinen hyvin yleisluontoinen informatiivinen paketti teille ja herätellä niitä teidän ajatuksia, että miten nämä asiat on tällä hetkellä itsellä järjestettynä. Mutta siinä on meidän aihe, ja sitten siirrytään tähän itse perintösuunnitteluun. Eli mitä tämä perintösuunnittelu pitää sisällään? Se oikeastaan hyvä kysymys on se, että mitä omaisuudellesi tapahtuu kuolemasi jälkeen. Ja nimenomaan tällä perintösuunnittelulla voidaan vaikuttaa siihen, miten sitä omaisuutta siirretään, koska kenelle, minkälaisin ehdoin ja minkälaisiin veroseuraamuksiin. Eli miettiä se, että kenelle omaisuus menee lain mukaan, jos ei tehdä mitään, ja minkälaisia veroseuraamuksia se aiheuttaa. Ja tämä perintösuunnittelu on nimenomaan yksilöllistä, ja se nimenomaan vaatii suunnittelua. Vaikuttaa hyvin paljon oma elämäntilanne, tahto, perhetausta, onko sinkku, onko yksinhuoltaja, onko avioliitossa, onko lapsia, ja tietysti sitten, että minkälainen se on se omaisuus. Mutta tärkeää on, että se aloitetaan ajoissa. Ja valitettavan usein se aloitetaan juurikin liian myöhään, ja ei ole yksi eikä kaksi kertaa, kun on saanut itse soittoja asiakkailta, että nyt äiti joutuikin sairaalaan ja täältä ei enää lähdetäkään pois, ja
niin edelleen, niin silloin vähän ollaan jo turhan myöhässä. Perintösuunnittelu vastaa siis siihen, että kuka perii ja mitä ilman testamenttia, niin kuin tuossa jo totesin. Ja näitä perintösuunnittelun keinoja on paljon. Ja mä itse niin kuin tosi paljon panostan siihen, että kun tapaan asiakkaita, niin me aloitetaan jo ihan sillä varallisuussuunnittelulla, joka pitää sisällään sen, että mietitään jo, että miten se on niin kuin elinaikana järjestetty se omaisuusrakenne. Onko siellä mahdollisesti sijoitusvakuutuksia vai niin kuin, onko kaikki henkilötunnuksen alla, onko yhtiöitä, mikä näistä on mahdollisesti se paras muoto, onko ne kaikki viety loppuun asti, onko paljon kiinteää omaisuutta, onko sellaista omaisuutta, millä sitten perilliset pystyy maksamaan perintöveroja, että tämä jää monesti niin kuin liian vähäiselle huomiolle. Ja sitten on näitä erilaisia testamenttimääräyksiä, millä voidaan vaikuttaa lahjoittamisella elinaikana, hyppäämällä sitten jo yhden sukupolven yli ja hajauttamalla usealle saajalle ja sitten tekemällä näitä sijoitusvakuutuksia, miettimällä sinne ne oikeat edunsaajamääräykset ja että ne edunsaajamääräykset puhuu samaa kieltä näiden muiden asiakirjojen kanssa. Ja tämä perintösuunnitteluhan on niin kuin tärkeä ihan jokaiselle, että se ei monesti aina just ajatellaan vaan, että se on perheellisille, jolloin tavallaan semmoinen ydinperhe, niin näin se ei suinkaan ole, että ihan yhtä tärkeitä meille kaikille. Sitten olen kerännyt tähän tämmöisen esimerkki case Sepon. Ja mä itse kun käyn asiakkaiden kanssa näitä perintösuunnittelutilanteita, niin mä aloitan yleensä sen asiakkuuden siten, että mä lähetän tämmöisen esitietolomakkeen, johon mä pyydän asiakkaita täyttämään etukäteen tietoja. Se on vähän tämmöinen niin kuin terveystarkastus itselle, jossa asiakas täyttää tietoja, että onko asunut ulkomailla, onko aiempia avioliittoja, mitkä asiakirjat on tehty ja minkälaista varallisuutta on kertynyt ja onko se kumman nimissä, jos on pariskunta ja tämä. Niin nyt mä ajattelin, että mä tuon tähän ihan esimerkinomaisesti tämmöisen case Sepon ja tämä on vähän tämmöinen suomalainen todellisuus, eli Seppo ottaa yhteyttä ja sanoo, että naapuri pyysi olemaan yhteydessä, että nyt pitäisi varmaan jotain tehdä, ja Seppo itse ajattelee, että no eihän hänen tarvitse mitään tehdä, että hän on vasta 55-vuotias ja elämänsä kunnossa eronnut, 2 lasta, ja heillekin on jo syntynyt omia lapsia. Että siellä on jo valmiit perilliset, että eihän näitä tarvitse miettiä. Sepolla on noin 1 000 000 euron omaisuus, se koostuu kesämökistä noin 200 000, asunto 300 000, tilivarat 100 000, sijoitukset 400 000. Seppo on ollut aiemmin avioliitossa ja hän ihmettelee, että mitä ihmettä mä kyselen, että onko hän ollut aiemmin avioliitossa ja miten se voisi enää vaikuttaa. Ja siinä sitten Sepolle kerron, että ne aiemmat avioliitotkin saattaa kummitella ja herätä henkiin siinä vaiheessa, kun ihminen menehtyy. Ja Sepon kanssa siinä sitten mietitään, että mistähän se osituskirja löytyy ja onko semmoista yleisestikään edes tehty. Ja Seppo jää tätä asiaa sitten miettimään. Ja tämä oli itse asiassa teidän etukäteiskysymyksissäkin paljon kysytty tätä, että kuinka nämä entiset puolisot siellä mahdollisesti vaikuttaa. No mitä sitten Sepon kannattaa nyt tehdä? Sitä lähdetään tässä miettimään eri esimerkkien muodossa. Nyt läpikäytiin se, että mitä tämä perintösuunnittelu on, ja seuraavaksi tässä osiossa B tuun kertomaan teille, että miten voi suunnitella perintöä jo elinaikana, että mitä erinäisiä toimia voidaan tehdä lahjoittamalla sitä omaisuutta. Tämä lahjoittaminenhan on tosi tärkeä osa perintösuunnittelua, ja meillä suomalaisilla on edelleenkin hyvin vahva se tunne semmoinen, että sitä omaisuudesta on vaikea alkaa luopumaan. Ja sitten taas toisaalta, kun perunkirjoituksia pidän, niin nämä perilliset harmittelee sitä, että kun ei sitten tämä perittävä jo elinaikanaan itse pikkuhiljaa ryhtynyt lahjoittamaan. Että tämä on ehkä asia, mistä aika vähän kuitenkin vielä verrattain puhutaan. Ja ideanahan tässä lahjoittamisessa on se, että se tulevan perintöveron määrää saadaan pienenemään, kun ryhdytään elinaikana jo lahjoittamaan sitä omaisuutta.
Ja tällä omaisuuden siirtämisellä lapsille ajallisesti useammassa osassa, aina 3 vuoden sykleissä, voidaan laskea sitä perintö- ja lahjaveron progressiota. Eli sekä perintö- että lahjavero, niin ne on progressiivisia, eli mitä enemmän saat kerralla, sitä enemmän korkeammalla veroprosentilla maksat sitä veroa. Ja verottaja katsoo niin, että jos tänä päivänä lahjotaan omaisuutta, niin siellä tavallaan pitää olla varmuus siitä, että onko 3 edeltävän vuoden aikana saanut tältä samalta antajalta jotain muita lahjoja. Niin se on yksi asia, mikä on hyvä aina miettiä, kun näitä lahjoituksia lähtee tekemään. Omaisuutta kannattaa nimenomaan luovuttaa pilkkomalla osiin sitä lahjoitettavaa omaisuutta ajallisesti ja sitten useammalle saajalle. Ja näitä verovapaita lahjoituksia kannattaa aivan ehdottomasti hyödyntää. Eli sehän on se, että jokainen voi antaa sen euroa vaille 5 000 euroa 3 vuoden välein. Ja se on aina niin, että minä voin saada sen sekä äidiltäni, että isältäni, että sisareltani samana päivänä vaikka. Mutta äidiltäni, jos tänään saan, niin seuraavan kerran hän voi sen antaa minulle verovapaana 3 vuoden ja 1 päivän jäljestä. Sitten on tämmöisiä kotiirtaimistolahjoja, mitkä on mun mielestä todella hyviä. Eli siinä on taas sitten rajana tämmöinen 4 000 euroa, eli pystyy ostamaan vaikka lapselle tai lapsen lapselle sohvan, maton. Ei tietenkään mitään arvokkaita taideesineitä, mutta näitä kotiirtaimistolahjoja kannattaa hyödyntää. Ne ei ole sitten taas sitä samaa asiaa kuin toi euroa vaille 5 000 euron nämä verotettavat lahjat. Sitten on myös kasvatusta, koulutusta ja tämmöistä elatusta varten annettu lahja, joka on sellainen, jonka voi niin kuin hyödyntää, että maksamalla vaikka oman lapsen sähkölaskun, jos ei hänen taloudellinen tilanteensa ole niin hyvä. Ja paljonhan on puhuttu just näistä opintolainoista, että niitä on mahdollistettu, että voi siellä maksaa. Mutta se oikeastaan noista verovapaista lahjoista, ihan mahdottomiahan niillä yksinomaan ei voi tehdä, mutta kun ne aloitetaan ajoissa ja fiksusti ja hyödyntämällä sitä saajajoukkoa, niin niistäkin kertyy yllättävän iso potti, miten sitä omaisuutta pystytään siirtämään. Sitten voidaan pidättää hallintaoikeutta lahjoituksissa, tuun siitä kertomaankin kohta hieman tarkemmin, ja sitten jonkin verran tehdään näitä lahjaluonteisia kauppoja, eli 3/4 sääntöä hyödyntäen. Eli jos omistaa vaikka 100 000 euron arvoisen asunnon, niin sen periaatteessa voi myydä pikkusen edullisemmalle 76 000 eurolla niin, että se 3/4 siitä arvosta täyttyy, ja kun menee vähän yli, niin se on tärkeää. Mutta siinä pitää vaan olla varmuus siitä, että se lähtöarvo, millä sitä lähdetään tekemään, on sitten oikeasti se käypä arvo. Ja sitten nythän esimerkiksi Nordnetissä voi avata alaikäiselle lapselle myös sijoitusvakuutuksen, ja Kaisa varmaan tästä avaa teille tarkemmin. Ja tämä on itse asiassa ollut semmoinen paljon kysytty asiakkaiden piirissä, mitä on, että eikö niille alaikäisille lapsille voisi semmoista sijoitusvakuutusta avata, niin nyt se sitten on mahdollista. Jotta te vähän ymmärtäisitte, että mitä tämä vero, niin kuin, paljonko tämä lahjavero suurin piirtein on, niin kun jo sanoinkin, että tämä on progressiivista, eli ensimmäiseen veroluokkaan kuuluu ylös- ja alaspäin olevat, eli vanhemmat, omat lapset sekä aviopuoliso. Kakkosveroluokkaan sitten kuuluu muut sukulaiset ja muut ystävät, tuttavat, kummit. Niin tästä näkee sen, että jos minä tänään lahjoittaisin 1 000 000 euroa, niin 142 000 euroa sinne verottajan kirstuun menisi. Ja jos lahjoittaisin 10 000, niin se menee toi vakioerä 100 euroa, ja se mikä ylittää 5 000, niin menee 8%. Ja tämä mikä tässä on se ikävä puoli, että erityisesti kun mennään tuonne kakkosveroluokkaan, niin nuo prosentit alkaa olla aika kovia. Eli erityisesti, jos ei ole niitä omia rintaperillisiä, että haluaa vaikka sisaren lapsille jättää omaisuutta, niin kyllä se lahjoittaminen pilkkomalla on verotuksellisesti todella, todella tärkeää. Sitten, kuten jo sanoinkin, että tämä hallintaoikeuden pidättäminen laskee lahja- ja perintöveroa,
Mä en hirveästi rupea teille tätä sen tarkemmin tässä selittämään, tulee vähän tuossa Sepon esimerkissäkin, mutta sen haluan tästä tuoda esiin erityisesti, että lahjanantajahan voi pidättää elinikäisen taikka määräaikaisen hallintaoikeuden lahjoituksen kohteeseen. Mun mielestä tätä määräaikaista hallintaoikeutta tosi vähän tuodaan ilmi, eli se on joskus aika samansuuruinen kuin se olisi sitten elinikäinen, jos on niin kuin vähän iäkkäämmästä henkilöstä jo kyse. Myös testamentissa voidaan määrätä hallintaoikeudesta, ja tähän pienentää sekä perintö- että lahjaveron arvoa, jos tämmöinen hallintaoikeus siinä on pidätetty. Ja mä oon itse välillä aina hyvin kriittinen näihin hallintaoikeuksien pidätyksiin ja pidän aikamoisia niin kuin tiedusteluja aina asiakkaalta, että onko se niin kuin oikea ja järkevä se idea siinä, että kannattaa sitä hallintaoikeutta pidättää, eli huvin vuoksi sitä ei kannata pidättää, jos on jo tiedossa, että se omaisuus on mahdollisesti jossain kohtaa menossa myyntiin, niin siinä pitää sitten vaan varautua ja vähän laskea sitä, että mitä jos siitä hallintaoikeudesta myöhemmin luovutaan. Toinen tilanne, missä nämä hallintaoikeudet on tullut pikkusen ongelmalliseksi, on se, että jos sitten tämä hallintaoikeuden pidättäjä myöhemmin joutuukin hoitolaitokseen, että mitä seuraamuksia se siinä aiheuttaa. Lyhyesti laskentakaava on se, että hallintaoikeuden arvo, eli se lahjan arvo, perintönä saadun omaisuuden arvo, kerrotaan omaisuuden vuotuisella tuotolla, ja se on kesämökkien osalta 3% ja muun omaisuuden osalta 5%. Ja sitten ne kerrotaan tällä ikäkertoimella. Määräaikaisen hallintaoikeuden prosenttia en tähän nyt sitten ottanutkaan. Mutta hallintaoikeus oikein mietittynä, harkittuna on asia, joka pienentää sitä verotusta ja paljon sitä edelleen vielä käytetään. Mutta suosittelen pohtimaan erityisesti sitä määräaikaista vaihtoehtoa. Halusin tähän tuoda, teidän kysymyksissäkin oli paljon kysymyksiä tähän ennakkoperintöön liittyen, ja tämä on jostain syystä semmoinen, mikä on asiakkaalla paljon niin kuin aihe, joka menee vähän sekaisin, että mä haluan antaa ennakkoperintönä, mutta en niin kuin lahjana. Mutta tämä on siis näin, että omille rintaperillisille annettu lahja on ennakkoperintö, ellei muuta ole määrätty. Eli jos minä teen tilisiirron tai annan vaikka ihan lahjakirjalla lahjan omalle lapselleni, mutta en muista sinne merkitä, että tämä ei ole saajalleen ennakkoperintöä, niin silloin se on automaattisesti ennakkoperintöä. Tämän ennakkoperinnön taustalla on se, että se varmistaa perillisten tasapuolisen kohtelun. Eli mulla on 2 lasta, tänään annan toiselle auton 10 000, ja kun minä menehdyn, niin se 10 000 ikään kuin lisätään sinne pesän varoihin, jos sitä ei ole kielletty oleva niin tämmöinen ennakkoperintö. Ja ennakkoperintö siis lisätään perintöverotusta toimitettaessa pesän varoihin, ja sitten tämä lahjansaaja saa vähentää sen lahjaveron määrän hänelle määrättävästä perintöverosta. Ja tämä ennakkoperintöasia on sellainen, joka jostain syystä aiheuttaa sitten, ja ylipäätään nämä elinaikana annetut lahjat saattaa olla niitä asioita, mitä sitten ryhdytäänkin riitelemään, kun lahjanantaja siellä menehtyy. Niin mä aina sanon, että on tosi hyvä ja tärkeää käydä, että mietittiin ihan, että hei, mitä lahjoja me ollaan annettu lapsille, ja sitten käy läpi niitä lahjakirjoja, että onko siellä käsitelty tätä, että onko tämä ennakkoperintö vai ei. Niin se voi joskus olla verotuksellisesti järkevämpää, että ne ei ehkä sitten olekaan näitä ennakkoperintöjä, niitä voidaan sitten sumplia vaikka testamenttimääräyksillä. Mutta jälleen kerran taas, tämä on tätä suunnitelmallisuutta ja tapauskohtaista. Mutta että tärkeää on hahmottaa, että mikä on ennakkoperintö. No nyt sitten otin taas tähän tämän Sepon. Esimerkiksi me ollaan päästy Sepon kanssa nyt siihen vaiheeseen, että Seppo on päättänyt nyt, että nyt hän haluaa lahjoittaa kesämökin lapselleen, ja hän tulee sillä ajatuksella, että hän lahjoittaa sen kesämökin yhdessä heille molemmille. Ja
siinä sitten rupean kyselemään, että no mitenkäs näet, että kummallakin on omia lapsia, että mahtuuko ne joka viikonloppu sinne, onko sitä nyt järkevää, että he onkin yhdessä. Ja sitten Seppo tuumaa, että no toisella pojalla onkin jo mökki, että ei se varmaan halua, että se varmaan myisi sitten sen puoliosuuden myöhemmin tälle toiselle Sepon lapselle. Ja siinä sitten sanotaan, että kuule Seppo, ei nyt varmaan olekaan ehkä järkevää sitä mökkiä molemmille lahjoittaa, että olisiko siellä sitten nyt vaikka näitä osakkeita, joita olisi järkevä lahjoittaa. Ja siinä sitten Seppo rupeaa miettimään, että no tämähän onkin hyvä idea. Ja sitten Seppo päättää lahjoittaa niitä osakkeita tälle toiselle lapselleen, ja sitten Seppo sanookin, että kun tällä toisella pojalla on jo itselläkin aika paljon, että hän voisi jo siirtää sinne toisen lapsen lapsille, ja sitten Seppo miettii sitä, että no pidättäisikö hän hallintaoikeuden, kun hän haluaa siellä juhannukset käydä, ja varmuuden siitä, että hän aidosti oikeasti siellä mökillä saa käydä, ja sitten Sepon kanssa puhutaan siitä, että se hallintaoikeus tarkoittaa sitä, että hän hallintaoikeuden pidättäjänä saa käydä ja määrätä, koska hän sinne menee, ja näin, ja vastavuoroisesti sitten Sepolle tulee nämä juoksevien kustannusten maksut hallintaoikeuden pidättäjänä, ja sitten Seppo kertoo, että hän on jo vähän etukäteen nyt tätä miettinyt ja hän hommasi jo välittäjältäkin arvioon. Eli silloin kun näitä lahjoituksia tehdään, niin käyvästä arvosta se lahjavero määrätään. Ja Seppo on saanut semmoisen arvion kuin 200 000 euroa. Ja Sepolle on tässä todella tärkeää se, että ei vaikka kuinka miniöistänsä tykkää, mutta hän silti haluaa, että puolisoiden avio-oikeus sitten pois suljetaan. Ja Sepolle kerron, että se tässä onnistuu lahjakirjassa, kunhan se on sitten muotomääräyksiltään riittävän oikea. Ja sitten tehdään Sepon kanssa laskelmat. Tässä esimerkissä 1. Seppo lahjoittaa tämän kesämökin pojalleen ja pidättää siihen 5 vuoden määräaikaisen hallintaoikeuden. Ja tämä on nyt sieltä Verohallinnon sivuilta otettu tämä hallintaoikeuden laskuri, eli 3%, kun on kesämökki, ja sitten tämä kerroin on 3,99, eli jos Seppo pidättää sen 5 vuoden hallintaoikeuden, niin pikkusen vajaa 12% tuosta 200 000 eurosta saadaan vähentää siinä lahjaverotuksessa käytettäväksi niin kuin määrättävässä arvosta. Ja tästä lahjaveroa syntyy Sepon pojalle 19 220 euroa, ja sitten taas jos Seppo pidättää elinikäisen hallintaoikeuden, niin Seppo oli vielä verrattain nuori, niin se on aika korkea se ikäkerroin, niin 30% pystyy vähentämään taas tuosta omaisuuden arvosta, eli siitä 200 000, ja näin veroksi jää enää vaan pikkusen vaille 15 000. Sitten Seppo vielä jää tätä pohtimaan ja sitten pyytää vielä, että jos hän vaan lahjoittaa ilman mitään hallintaoikeuksia, niin lahjavero on 22 100 euroa. Se, mikä monesti aina näissä lahjoituksissa vielä haluan tuoda esille, on se, että jos tänä päivänä lahjoittaa ja se omaisuuden arvo toivon mukaan siellä nostattaa sitä arvoa, niin silloinhan se arvon nousu menee sinne jo lahjan saajan hyväksi ja on taas pois siitä perintöverotettavasta määrästä. Mutta tässä vähän ehkä toivon mukaan hahmotatte sitä, että mikä vaikutus sillä hallintaoikeudella voi olla, että on eri asia maksaa 15 000 veroa kuin 22 000. Sitten lasketaan nämä verot tälle Sepon toiselle pojalle, eli Seppo lahjoittaa osakkeitaan pojalle 100 000 euroa ja pojan lapsille yhteensä 100 000, eli 50 000 ja 50 000 euroa, niin Sepon pojalle lahjavero tästä on 10 100 ja sitten näille molemmille pojanpojille 4 200 euroa. Ja verot yhteensä heiltä kaikilta 18 500 euroa. Sitten esimerkki 2, jossa olisi Seppo lahjoittanut vain pojalleen, niin nämä verot olisi ollut 22 100 euroa. Tässä ei vielä näy se koko totuus, eli onko verot 22 100 vai 18 500, koska pitää muistaa se, että tässä esimerkissä 1 sitä omaisuutta on siirretty jo sinne Sepon pojan pojille, jolloin he eivät taas sitten maksa veroa Sepon pojan kuoltua. Eli se on jo hypännyt yhden sukupolven yli, että siitä jää sitten kokonaan yhdet verot välistä pois.
Se ei ehkä ihan aukene esimerkistä, mutta näin se menee. Ja monesti just katsotaan näissä, kun käydään sitä varallisuuskartoitusta läpi, niin mä siellä paljon kyselen, että hei, täällä näyttää olevan sulla 300 tonnia näitä pörssiosakkeita, että minkälaisia nämä on, että kuinka paljon siellä on sitä arvonnousua sisällä, koska monesti sit se on järkevää näitä hyvin voitollisia osakkeita lahjoittaa, ja sitten se lahjansaaja, kun pitää 1 vuoden omistuksessaan, niin hänen hankintahinnaksi päivittyy se lahjoitushetken arvo, niin siellä pikkusen päästään sitten mahdollisia luovutusvoittoveroja pakoon. Toki jos sen lahjanantajan ei ole tarkoitus niitä osakkeita koskaan myydä, niin kyllähän ne sitten kuoleman yhteydessä päivittyy yhtä lailla sit siihen kuolinhetken arvoon, mutta että paljon tehdään tätä osakkeiden lahjoittamista. Ja se, mitä monesti sanon asiakkaille, on se, että esimerkiksi jos omilla lapsilla tai lapsenlapsilla tai sukulaisilla, että ne sitten onkaan, niin on isot asuntolainat ja mietitään sitä, että itselle ehkä on jo kertynyt aika paljon sitä omaisuutta, ja niin siinäkin mielessä se asia on hyvä miettiä, että paljonko se, vaikka tämä oma lapsi maksaa asuntolainasta korkoja versus sitten, että hän saisikin vanhemmiltaan joko lainan tai lahjan, niin sitten vielä voidaan vähentää nämä lainan korot, niin kyllä siinäkin tulee jo paljon sitä säästöä, että vaikka vähän lahjaveroa joutuu maksamaan, niin sitten taas toisaalta voi päästä pakoon sitä oman asuntolainan korkoa. Nyt me mentiin aika vauhdilla toi lahjoitusosio, ja muutenkin niin meillä on tiivis 45-minuuttinen aikaa tässä, niin missään olosuhteessa en pysty kaikkia asioita teille kertomaan, mutta pyrin näihin niin kuin pääpointteihin tänään. Ja nyt sitten viimeisenä osiona meillä on tämä, että miten se perintösuunnitelma laaditaan sitten kuoleman varalta. Ja uskokaa tai älkää, niin tämäkään kysymys ei aina ole kaikille ihan yksiselitteinen, se, että kuka minut oikeasti perii. Jos minulla on lapsia, niin minut perii lapsi. Ja tämä on tärkeä asia muistaa, että aviopuoliso ei peri lain nojalla mitään silloin, jos on omia lapsia. Eri asia on siellä, että puolisoilla on avio-oikeuden nojalla mahdollisesti oikeus saada tasinkoa. Me ei nyt tänään tuohon tasinkoasiaan pystytä menemään, ja on tietysti jo aika haastava asia niin kuin tälleen selittää sitä lyhyessä ajassa, mutta että tärkeä huomio ja muistisääntö on se, että puoliso ei peri, jos on omia lapsia, mutta puoliso voi saada avio-oikeuden nojalla tasinkona omaisuutta. Ja jos on lapsia, niin lapset perivät, ja tilanne koskee siis sitä, että sitä testamenttia ei ole tehty. Lapset perii, jos siellä on oma lapsi kuollut välistä, sitten tulee lapsen lapset, ja siellä mennään sitten niin pitkälle alaspäin kuin siellä vaan on. Jos ei näitä lapsia ole, seuraavaksi mietitään, onko henkilö ollut naimisissa. Jos on, niin puoliso perii kaiken. Ja tässä on tärkeä asia huomioida, että jos on lapseton aviopari, niin pitää muistaa se sääntö, mikä meillä tulee tuota perintökaaresta, että ensimmäinen kun kuolee, leski perii kaiken. Leski kun menehtyy, vaikka hän olisi tehnyt leskenä ollessaan oman testamentin, niin osa tämän lesken omaisuudesta palautuu ensiksi kuolleen puolison toissijaisille perillisille. Ja tämä asia on valitettavan vähän, nyt ehkä enemmän jo ihmisten tiedoissa, mutta edelleen minulle tulee näitä ikäviä tilanteita, että tässä Sepon puoliso olisikin kuollut silloin jo kauan sitten, ja Seppo olisi elänyt siinä yksin, ja ne olisi silloin ollut lapseton aviopari, niin olisi riskinä sitten se, että osa Sepon omaisuudesta lähtisikin sinne Sepon puolison sukuun, jos he olisivat olleet silloin niin kuin lapseton aviopari. Niin tämäkin kuuluu siihen, just kun näitä asioita läpikäydään, niin se tausta, ja sen takia mä kysyn aina, että onko näitä aiempia avioliittoja, ovatko ne päättynyt eroon vai kuolemaan. Mutta toivon mukaan toi jää nyt mieliin ja ajatuksiin. Sitten jos ei ole puolisoa, ei lapsia, sitten meidät perii omat vanhemmat. Jos he ovat menehtyneet, niin sieltä tulee siskot ja veljet ja heidän lapset sitten heidän sijaan. Ja tässä pitää muistaa se, että sisaret ja veljet kuuluvat valitettavasti jo siihen kakkosveroluokkaan.
Jos ei niitä sisaruksia ja vanhempia, sitten mennään isovanhempiin ja sedät, tädit ja enot, mutta serkut ei enää peri. Eli siihen päättyy sitten se perimysjärjestys. Ja ehkä tästä vielä huomiona on se, että täytyy aina muistaa, että Suomessa on hyvin vahva perintökaaressa tämä rintaperillisen lakiosaoikeus. Ja sitä on niin kuin vaikea sieltä saada nurin, kohta kerronkin vähän enemmän siitä tarkemmin. Ja sitten tämä, mistä monesti juuri sotketaan, että lesken tasinko ei ole perintöä, vaan se on avio-oikeuden alaisen omaisuuden tasausta. Ja sitten oli huomiona toi lapsettomat avioparit. Ja se, mitä varmaan huomaattekin täältä, että täällähän ei missään lue sitä avopuolisoa, eli avopuoliso ei lain nojalla peri mitään. Sitten äsken käytiin läpi nämä lahjaveroasteikot, ja nyt tässä on sitten taas perintöveroasteikot, eli miten sitä perintöä sitten verotetaan, niin näkee, että nämä prosentit on aika samoja. Tuo verotettavan omaisuuden arvo on vähän erilainen kuin tuossa lahjoituksessa, mutta tässä on se pointti. Nyt mä en voi täältä ruudun takaa teille näyttää ja viivata, mitä kohtaa tässä haen, mutta pointtina on se, että jos minä saan kerralla esimerkiksi sen 500 000 euroa perintönä, niin se on sen 16%. Niin kuin äsken lahjaverolaskureista nähtiin, niin mitä vähemmän saa kerralla, niin pienemmillä prosenteilla. Eli on eri asia saada 16% omaisuutta kuin sillä 8%. Ja jos tekee sitä säännöllisesti, niin siinä tulee se verosäästö. Ja tämä on nimenomaan juuri sitä verosuunnittelua. Sitten taas katsotaan kakkosveroluokkaa, niin se on äkkiä semmoinen, kun Helsingistä perii vaikka tädiltä asunnon, niin se on 1/3 siitä omaisuuden arvosta pois. No, paljon aina kysytään, että miksi testamentti, niin kuin tuossa esimerkissäkin oli, että mihin se Seppo sitä testamenttia sitten oikein tarvii. Täytyy muistaa, että se testamentti on nimenomaan se ainut asiakirja, jolla perittävä voi määrätä sitovasti omaisuutensa jakautumisesta sen kuoleman jälkeen. Testamentti tulee tehdä kirjallisesti ja se on nimenomaan määrämuotoon sidottu. Ja näistä on hyvin paljon riitaa näistä testamentin määrämuodoistakin ja siitä, että onko todistajat ollut yhtä aikaa läsnä. Eli kannattaa panostaa siihen, että se testamentti todella on tehty määrämuodossa, eikä niin, että toinen on laittanut nimensä ja toinen lähtee naapuriovelle hakemaan niitä nimiä. Niin jos tämmöisiä tilanteita on, niin suosittelen miettimään, että onkohan se sitten määrämuodossa oikein tehty. Eli se on tosi tiukkaa sitten, ja kun se riita tulee, niin sitten kyllä ainakin itse monesti ensimmäisenä soitan todistajille ja kysyn, että olitteko te paikalla yhtä aikaa, kun tämä testamentti allekirjoitettiin. Ja testamentti on siis se ainut asiakirja, millä voidaan muuttaa sitä lakimääräistä perimystä. Lakiosaa on sitten aika vaikea päästä pakoon, mutta muutoin niin kyllä se testamentti on se ainut asiakirja, millä sitä voidaan määrätä tätä lakimääräistä perimystä. Tärkeä tehtävä testamentilla on varmistaa, että se omaisuus säilyy suvussa. Nyt etenkin, kun on paljon tullut näitä uusioperheitä, erotaan, niin se aina unohdetaan, että monesti jää sitten ne yhteiset lapset, jota kautta nämä entiset puolisot voivat mahdollisesti vielä periä. Eli jos minä menehdyn ja olen eronnut ja lapseni perivät ja sitten lapseni kuoleekin perään, niin silloin myös se minulta peritty omaisuus saattaa valua sinne lapsen isälle. Niin tämä pystytään sitten testamenttimääräyksillä vähän kiertämään. Ja testamentilla mun mielestä on myös todella merkittävä rooli juurikin lesken ja avopuolisen taloudellisen aseman turvaamisessa ja erityisesti avoparien osalta. Eli testamentti on ainut asiakirja, miten sinne avopuolisolle voidaan sitä omaisuutta jättää. Niin kuin tuossa ympyrässä on vielä laitettu, niin testamentti on myös tärkeä verosuunnittelun väline. Kyllä mä sanon, että sillä testamentilla on
monta eri roolia, ja mikä ehkä nyt on noussut tärkeäksi asiaksi on se osittaisluopumisen mahdollistaminen. Eli perintöähän ei, niin kuin, jos ei ole testamenttia tai on testamentti ja siellä ei ole annettu osittaisluopumisen mahdollisuutta, niin vaihtoehdoksi jää ottaa se perintö vastaan kokonaan tai ei ollenkaan. Ja tämä on ehkä se yleisin puhelu, minkä itse saan, tai perilliset perunkirjoitusneuvottelussa kysyy, että hei, mä en ehkä tarvitse tätä kokonaan, että voinko mä ottaa tämän vaan osittain. Niin sitä ei voi tehdä, ellei perittävä ole sitä testamentissaan määrännyt, ja se pitää olla oikeassa määrämuodossa sinne kirjattu ja mietitty. Mutta se on ihan ehdottoman tärkeä asia miettiä, että haluaako sellaisen sinne testamenttiin lisätä. Eli sillä osittaisluopumisen mahdollisuudella jättääkin niille perillisille sen harkittavaksi, että kuinka paljon he haluaa sitä omaisuutta ottaa vastaan. Niin kuin tuossa jo totesin, eli testamentti on tärkeä perintösuunnittelun väline, ja testamentissa voidaan määrätä tämmöisiä legaatteja, niitä voidaan määrätä lastenlapsille, kelle tuttaville, siskon lapsille, myös vaikka lasten puolisoille, ken uskaltaa, ja nekin voidaan määrätä, että jos perilliseni lapsi on naimisissa kuolin hetkellä, niin hän saa tämmöisen verovapaan legaatin, ja se pitää nimenomaan olla siis euroa vaille 20 000 euroa. Eli jos se on 20 000 euroa, niin äskeisen verotaulukon mukaan siitä se saattaa, paljonko se nyt sitten olikaan, 100 euron osuus menee. Ja sitten taas tasinko, niin se on aina leskelle verovapaata. Ja sitten taas, jos halutaan sillä tasingon lisäksi määrätä testamentilla leskelle omaisuutta, niin se pitää määrätä siellä testamentissa. Tällä hetkellä leski voi periä verovapaasti 109 999 euroa, ja tätä moni aina ihmettelee, että mistä tämä tulee, mutta se tulee siitä, eli siellä perintö- ja lahjaverolaissa leski voi tehdä tämmöisen 90 000 euron puolisovähennyksen, joka tarkoittaa, että sitten se jää alle sen 20 000 euron rajan ja veroa ei tule. Ja tämä on semmoinen asia, mikä ainakin siellä testamentissa kannattaa arvioida, että olisiko se hyvä määrätä. Leskenhän ei ole sitä pakko ottaa vastaan. Ja sitten jos sinne testamenttiin on vielä fiksusti laitettu, että jos se leski onkin sit toimintakyvytön, niin silloin hän ei näitä oikeuksia saa, tai on edunvalvontavaltakirjalla määritelty varavaltuutettu, joka sitten voi arvioida, miten se testamentti siellä kannattaa ottaa vastaan, niin nämä on myös tärkeitä asioita arvioida. Sitten jos on alaikäisiä lapsia, niin alaikäinen lapsi voi tehdä 60 000 euron suuruisen alaikäisyysvähennyksen. Valitettavasti tämä ei koske niin, että jos minä määrään lapsen lapselleni 59 000 euroa, niin se ei koske häntä, jos oma lapseni siinä välissä elää. Eli se pitää olla niin kuin suoraan perimysjärjestyksessä, jotta sitten tämän alaikäisyysvähennyksen saa. Ja niin kuin jo tuossa totesin, niin perintöverotukseen voidaan vaikuttaa myös luopumista ja hallintaoikeuden pidättämistä koskevilla määräyksillä. Myös tämä sijoitusvakuutus toimii erinomaisena perintösuunnittelun keinona, ja hyvä tarkistaa ne edunsaajat, ketä sinne on määritelty. Erityisesti, jos tietää, että on riitainen kuolinpesä tulossa, tai halutaan todella niin kuin turvata lesken asemaa, jos tietää siinäkin tilanteessa, että on riitainen pesä tulossa, niin se on aika ikävä tilanne se, kun henkilö menehtyy ja tulee, ei välttämättä edes riitaisa pesä, vaan voi olla muista syistä epäselvä, niin se on aika pitkä aika odottaa niin kuin perinnön jakoa, kun ne rahavarat vasta saadaan vähän myöhemmin käyttöön. Eli jos on riitaa, niin voi olla, että ne rahavarat on siellä pitkäänkin jumissa. Mutta jos perii tämän sijoitusvakuutuksen kautta, niin vakuutusyhtiöthän maksaa nimetyille edunsaajille ne korvaukset hyvin nopeasti perittävän tämän vakuutuksenottajan kuoltua. Eli on paljon ollut tilanteita, missä tämä sijoitusvakuutuksesta tullut rahavara on pelastanut, oli se sitten leski- tai perillisten tilanteen siltä, että pystynyt niillä maksamaan niitä juoksevia menoja, kun
muutoin se pesän selvittäminen on kestänyt pidemmän aikaa. Et siinäkin mielessä tämä on tosi tärkeä asia miettiä. No, tätä kysyttiin jostain syystä etukäteiskysymyksissä paljon, tätä perinnöttä jättämistä. Että onko keinoja, jos on vaikka huonot välit oman lapsensa kanssa tai muutoin kokee, että ei halua jättää omaisuutta, niin se tosissaan se lapsen oikeus vanhempansa perintöön on meillä hyvin suojattu ja vahva oikeus. Laissa on 2 perustetta, joihin vedoten rintaperillisen voi jättää kokonaan perinnöttömäksi. Että nämä on taas niitä aiheita, mitkä mä sanon, että asiantuntijan kanssa kannattaa käydä läpi. Mutta yksi on tämä, että perillinen on nimenomaan niin perittävää tai hänen perimyspolvessa olevaa sukulaista loukannut niin syvästi tahallisella rikollisella teolla. Ja nämä on asioita, jotka on hyvä jo sinne testamenttiin sit kirjata auki, että mikä tämä rikollinen teko perillisen toimesta on ollut. Ja sitten, jos tämä perinne on jatkuvasti viettänyt kunniatonta tai epäsiveellistä elämää, niin myös tämmöinen voi olla. Aika vähän näitä näkyy, mutta jonkin verran on, ja jos on niin kuin tosi selvä tilanne, niin kyllä mä tiedän ne, mitä on ihan itsekin laatinut näitä testamentteja, niin ne ovat menestyneet. Et valitettavasti näitäkin välillä on. Mutta jos tämmöinen tilanne itsellä on, niin silloin kyllä suosittelen, että ihan asiantuntijan kanssa käy näitä asioita läpi. Ja taas tässäkin tilanteessa se sijoitusvakuutus ja edunsaajamääräys on semmoinen, jota voi kanssa hyödyntää näissä tilanteissa. No niin, nyt ollaan tässä viimeisimmässä esimerkissä, että miten Sepolle on oikein käynyt. Eli Seppohan lahjoitti sen mökin ja osakkeet yhteensä 400 000 eurolla. Lisäksi Seppo sitten vuosien aikana ehti myös lahjoittamaan molempien poikien sukuhaaroille verovapaana yhteensä 50 000 euroa. Valitettavasti Seppo sitten kuolee ja hänellä on sillä hetkellä jäänyt jäljelle se 550 000 euroa. Sepolle tehtiin silloin testamentti ja hän siinä määräsi poikien 4 lapselle 19 900 euroa jokaiselle, josta ei näille lapsenlapsille sitten veroa synny. Legaattien jälkeen, kun ne vähennetään, ne lasten legaatit, niin jää vähän päälle 470 000 euroa, kun sen puolittaa, niin kummankin pojan perintövero on vähän päälle 27 000 euroa. Verot sitten koko helahoidosta. Lahjaverot, kun huomioitiin se 5 vuoden hallintaoikeuden mukaan, oli 37 700 molemmilta pojilta. Ja sitten perintöverot päälle yhteensä 54 664 euroa, niin koko helahoidolla Sepon jälkeen niin kuin sekä lahja- että perintöveroa tuli vähän päälle 92 000 euroa. Jos Seppo ei olisi tehnyt mitään asioita elinaikana, eli Seppo olisi tyytyväisenä ollut ja porskutellut, niin silloin yhteensä nämä verot olisi ollut noin 140 000 euroa. Eli onhan tuossakin noin 50 000 euron säästö. Ja se, mitä sanoin, että tässä ei ole huomioitu nyt sitä, että sieltä osa livahti omaisuutta jo sinne Sepon lapsen lapsille, josta sitten aikanaan Sepon pojan kuoltua olisi tullut Sepon lapsille veroseuraamuksia. Eli kun sen aloittaa järkevästi, ja mä aina sanon asiakkaalle sen, että vaikka se tuntuu sillä hetkellä, no siinä nyt jonkun 10 000 säästö on, mutta miettii aina, että kuinka paljon pitää tehdä töitä, jotta saa semmoisenkin nettopalkan, niin siinä se alkaa aina tulemaan. Ja sitten kun Sepolle oli vielä laitettu sinne testamenttiin, että hän voisi, niin kuin omat nämä lapset voivat itse määritellä, ottaako he vastaan kokonaan vai osittain, niin Sepon toinen poika sitten vielä miettii, että hän ehkä siirtääkin näiden verovapaiden suoritusten lisäksi niin näille omille lapsilleen lisää omaisuutta, ja sitten nuo verot saadaan äkkiä huomattavasti vielä pienemmiksi. Sitä en enää tähän esimerkkiin ottanut, ja huomionarvoista on se, että Sepolle oltiin tehty yksi
sijoitusvakuutus, josta sitten edunsaajamääräyksellä lapset, niin nämä lapset saivat heti 150 tonnia itsellensä käyttöön, niin he pystyivät sitten näitä veroja kuittaamaan nopeasti. Mutta toivottavasti vähän pääsitte kärryille näistä esimerkkeistä, että miten tätä verotusta voidaan suunnitella. Ja mä aina sanon sen, että se on jo paljon mietitty, kun rustaa paperille, että mitä varallisuutta itsellä on ja mikä sieltä kuuluu, jos on naimisissa, niin puolisolle ja paljonko ne niin kuin tällä hetkellä olisi ne verot, jos itse sattuisi äkillisesti menehtymään ja onko se puolison asema siellä turvattu, onko perillisten asema turvattu, onko siellä sellaista omaisuutta, mitä pystytään nopeasti realisoimaan ja juuri tähän sitten se sijoitusvakuutus on oiva tapa varmistaa se, että ne lapset selviää veroista. Mutta paljon käytiin asiaa läpi, mutta toivon, että näistä teille oli näistä esimerkkeistä hyötyä. Kiitos Leena. Tässä kohtaa saat ottaa huikan vettä, jos siltä tuntuu, olet puhunut niin pitkään nyt tässä, mutta mä kysyn sulta vielä yhden kysymyksen näistä, mitä on tullut etukäteen. Niin tosiaan tässä on nyt ollut Seppo esimerkkinä ja hänellä on lapsia, mutta mitä nyt jos olisi tällainen tilanne, että onkin lapseton sinkku, niin kannattaako siinä tilanteessa tehdä ollenkaan testamenttia? No, tätähän paljon just aina kysytään, että tarviiko, mutta se ensimmäinen vastakysymys on siinä ehkä, että mitä tämä ihminen haluaa, että monesti niin kuin se vähän jätetään hoitamatta, eli jos hän haluaa vaikka hyvälle ystävälle jättää omaisuutta, niin se testamentti nimenomaan on se ainut keino, millä siitä omaisuudesta voidaan määrätä, ja vähentää myös sitten riitoja, kun se on tehty se testamentti ja määrätty, että minä haluan määrätä omaisuuteni näin, ja sitten just jos ei ole omia lapsia eikä vanhempia, ja on juuri tämä tilanne, että haluaa kuitenkin jättää sitä omaisuutta niin, että ne ei mene kaikki sinne perintöveroihin, niin just sitä hajauttamisella, että vaikka jo kenelle sitten sitä omaisuutta haluaa, niin jättääkin jo myös hänen lapsilleen. Ja muutenkin tämän sijaantulokysymykset on tärkeitä, että entä sitten jos se nimetty edunsaaja onkin siellä menehtynyt ennen testamentin tekijää, niin kenellekä se sitten menee se omaisuus. Mutta Hyvä. sanoisin, että kannattaa ainakin aina miettiä, että meneekö se oikeaan kohteeseen ilman testamenttia. Jatketaan nyt Kaisan osioon. Kaisa voi vähän esitellä itseään ja kertoa sitten, mistä hän tulee kertomaan myöskin. Ole hyvä, Kaisa. Kiitos Meri ja tervetuloa munkin puolesta kaikille sinne näytön toiselle puolelle. Nimeni on tosiaan Kaisa Alamäki. Mä toimin Nordnet Livin Suomen johtajana ja mulla on muutaman kymmenen vuoden historia finanssialalta sekä ulkomailta että täältä Suomesta useammastakin finanssilaitoksesta ja henkivakuutusyhtiöstä. Ja mä nyt lyhyesti tässä kerron tästä Nordnet-sijoitusvakuutuksesta teille hieman enemmän. Tässä hieman ehkä monimutkaisella sivulla tuolla vasemmassa reunassa lähdetään siitä, että miten tämä sopimus alkaa. Keskellä kerrotaan vähän enemmän tästä sopimuksesta sen voimassaoloaikana ja sitten, että mitä tapahtuu, kun tämä sijoitusvakuutus päättyy. Eli sijoitusvakuutukseen pystyy ainoastaan siirtämään käteistä. Tämä kysymys usein tulee, niin tosiaan sopimuksen voi aloittaa ainoastaan rahalla ja sinne pystyy myös sopimuksen voimassaoloaikana ainoastaan rahaa siirtämään. Ja kun sopimuksen aloittaa, niin ihan ensimmäisenä täytyy valita edunsaaja. Ja edunsaajan valinta on se on merkittävä asia, mutta edunsaajaahan onneksi pystyy vaihtamaan useammankin kerran vaikka vuoden aikana tai vähintäänkin kerran vuodessa se kannattaa tarkistaa. Kun tämä sijoitusvakuutus on voimassa, niin silloin sen voimassaoloaikana tulee esille oikeastaan tämän sopimuksen yksi suurimmista vahvuuksista, eli se äärettömän paljon perinteistä, vaikka arvoisuustilaa voimakkaampi korkea korolle-efekti. Eli sijoitusvakuutuksen sisällä sijoituskohteita
voi vaihtaa ilman, että verotus siinä välissä tapahtuu, eli sijoituskohteen muutokset eivät laukaise verotusta. Jos esimerkiksi on erittäin voitollinen osake, jonka haluaa vaihtaa toiseen, niin sijoitusvakuutuksen sisällä, kun tämä sijoituskohteen vaihto tehdään, niin se varallisuus siirtyy osakkeesta bruttona siihen toiseen osakkeeseen. Eli tämä on todella merkittävä etu. Jos miettii vaikka sijoitusvakuutusta sinällään, joka on parhaimmillaan pitkäaikaisena sijoituskohteena, niin tämä korkoa-korolle-efekti on todella voimakas, jos näitä allokaatiomuutoksia tekee. Samoin myös osingot maksetaan bruttona sopimukseen. Nuten sijoitusvakuutuksessa sekä norjalaisten osakkeiden osingot että suomalaisten osakkeiden osingot johtuen siitä, että Nordnet Liv on norjalainen henkivakuutusyhtiö, jolloin tähän sitten saadaan molempien maiden osingot ilman lähdeveroa. Kun vakuutus päättyy, ja jos sen päättää itse elinaikanaan, niin silloin koko varallisuudesta sitten maksetaan pääomatuloveroa. Mutta kun tämä vakuutus erääntyy kuolinkorvauksena edunsaajille, ja jos edunsaajat ovat lähiomaisia, niin silloin he saavat tämän koko sen edunsaajamääräyksessä määrätyn osuutensa pelkällä perintöverolla. Ja jos edunsaajana on sitten joku muu kuin lähiomainen, niin silloin he maksavat pääomatuloveroa tästä kuolinkorvauksesta tai henkivakuutuskorvauksesta. Tärkeää tässä kohtaa on huomata myös se, että tämä korvaus todella maksetaan hyvin nopeasti. Eli niin nopeasti, kun me vaan saadaan kaikki dokumentointi, niin me maksetaan tämä kuolinkorvaus tai henkivakuutuskorvaus sitten edunsaajille. Sijoitusvakuutuksen hyödystä vielä muutama sana ja myöskin tästä hinnoittelusta. Eli Nordnet-sijoitusvakuutuksen hallinnointipalkkio on 100 000 euroon saakka vuotuisesti 0,35% ja sen ylimenevästä osuudesta 0,15%. Välityspalkkiot sijoitusvakuutuksessa on todella edulliset ja Nordnetilla ei ole mitään rajoituksia toimeksiantojen määrässä. Se kannattaa huomioida tosiaan, että Nordnet-sijoitusvakuutus myös poikkeaa markkinoilla olevista muista sijoitusvakuutuksista tai säästöhenkivakuutuksista siinä, että Nordnetilla sijoitusvakuutuksen sijoitustuotevalikoimaan kuuluu rahastojen lisäksi myös ETF sekä pohjoismaisten, eurooppalaisten ja amerikkalaisten päämarkkinoiden osakkeet. Kun sijoitusvakuutuksesta haluaa tehdä esimerkiksi osanostoja sen voimassaoloaikana itsellensä, jos sitä haluaa hyödyntää vaikkapa lisäeläkkeenä, niin on huomioitavaa, että Nordnet ei peri mitään lunastuspalkkioita, meillä ei ole mitään rajoituksia nostojen määrässä, ja sijoitusvakuutuksen osanostoissa ja nostoissa esimerkiksi arvo-osuustilillä on se ero, että sijoitusvakuutuksen nostoissa pääomatulovero lasketaan noston tuoton osuudesta. Eli tämäkin on yksi sijoitusvakuutuksen monista hyödyistä. Kuten jo tuossa aikaisemmin mainitsin, niin sijoitusvakuutuksen edunsaajan määräys tehdään aina välittömästi sen avauksen yhteydessä, ja sen voi muuttaa tosiaan kuluitta kerran vuodessa, ja se todella kannattaakin tarkastaa vuotuisesti aina, että se on ajan tasalla. Ja kuolemantapauksessa se henkivakuutuskorvaus maksetaan todella nopeasti. Tuossa Leena mainitsikin jo siitä, että tämä on aivan äärimmäisen hyvä keino varmistaa se, että perinnöstä ei synny taakkaa tai rasitetta näille perijöille, että heidän ei tarvitse alkaa lunastamaan omaisuuksia, mitä eivät halua lunastaa tai muuta vastaavaa, sillä välittömästi kun tuo kuolinkorvaus on maksettu, niin se varallisuus on sitten näiden edunsaajien ja lähiomaisten käytössä. Sijoitusvakuutuksen avaaminen on äärimmäisen helppoa. Nordnethan on nimenomaan digitaalinen palveluntarjoaja. Se tarkoittaa sitä, että tämä meidän sijoitusvakuutuskin on siis täysin digitaalinen. Jos teillä on jo asiakkuus Nordnetilla, niin ihan tuosta etusivulta yleisnäkymästä kohdasta uusi tili, kun klikkaa, niin sieltä pääsee avaamaan sijoitusvakuutuksen.
Jos ette vielä ole Nordnetin asiakas, niin teidän täytyy ensin sitten se asiakkuus meiltä avata, ja se myös tapahtuu ihan siitä etusivulta, kun menette sinne nordnet.fi-sivustolle. Koko tämä sijoitusvakuutuksen hallinta tapahtuu Nordnetilla täysin digitaalisesti, eli kaikki tapahtuu siellä verkossa tai kännykällä. Ja tämä on hyvin vaivatonta, koska tätä sopimusta pystyy hallitsemaan ihan sieltä, missä nyt sattuu olemaan silloin, kun haluaa. Edunsaajamääräystä voi muokata digitaalisesti ja sijoituskohteen vaihdot tietenkin tapahtuvat vaivattomasti myös ihan mihin kellonaikaan tahansa sitten sieltä kännykästä tai verkosta. Jos, se kannattaa muistaa, että tämä sijoitusvakuutuksen hallinnointi on myös mahdollista mobiilisti, kuten mä tuossa äsken mainitsinkin, eli ei pelkästään verkkoselaimella, vaan myös kännykällä pystyy käyttämään tätä sijoitusvakuutusta. Mulla olisi Meri yksi kysymys Kaisalle, saako kysyä tässä? Saa kysyä, ole hyvä. Mä itse niin tumpelo tässä teknisissä asioissa, niin mietin vaan sitä, että jos tuleekin tämmöinen, mä lähden avaamaan sitä, kun tämä on kaikki näin niin kuin digitalisoitu, niin jos sitten on muita tumpeloita kuin minä, niin onko mitään, mistä saa sitten jotain SOS-apua, eli onko tämmöinen mahdollista? Kyllä, SOS-apua löytyy. Ihan paljonkin. Eli meillähän on tosi kattavat tällaiset UKK, usein kysytyt kysymykset, tai yleensäkin tämmöinen kysymyspatteristo sieltä verkkosivuilta löytyy, melkeinpä aina vastaus löytyy sieltä, mutta sitten meillä on myös asiakaspalvelutiimi, iso asiakaspalvelutiimi, joka vastaa kaikkiin kysymyksiin joko ihan puhelimen välityksellä tai sitten meille voi lähettää myös sähköpostia. Ja jos menee sitten sinne sijoitusvakuutussivuille, niin siellä on ihan tällainen kysymyslomake, eli hyvin helposti saatavilla, jota kautta myös apua saa. Eli apua löytyy kyllä aina. Loistavaa. Joo, yksin ei tarvitse jäädä, ja tuossa vähän Kaisa jo sivusikin tätä, mutta tosiaan nordnet.fi kautta sijoitusvakuutus tai ihan menemällä meidän sinne etusivulle ja sieltä vaikkapa hakukentän kautta hakee sijoitusvakuutus, niin löytyy tämä sijoitusvakuutuksen infosivu, jossa on niin kuin kaikki mahdollinen tieto kerättynä yhteen paikkaan. Et sieltä kyllä hyvin, jos ei niin kuin hyvin varmasti, niin todennäköisesti löytyy vastaus kysymykseen, mikä mieleen saattaa nousta. Loistavaa. Hyvä, mutta kiitos tosi paljon Kaisa tästä. Varmasti avasi nyt monelle vähän enemmän tätä Nordnet-sijoitusvakuutusta ja sijoitusvakuutuksia yleisesti ottaenkin. Mennään seuraavaksi näihin asiakirjoihin ja nimenomaan elämän tärkeimpiin asiakirjoihin, ei ihan mihin tahansa asiakirjoihin. Ja Leena jatkaa tästä aiheesta. Ole hyvä, Leena. Kiitoksia. Tämä on aina paha, kun te olette siellä ruudun takana, niin mä en pysty näkemään, että kuinka moni teistä jo on nukahtaneen näköisenä siellä, mutta Ollaan ainakin paikalla vielä 350 henkeä. Että. Se on positiivista, mutta nyt en enää kauaa paasaa. Tämä on keskimäärin ihmiset pystyy noin tunnin verran näitä asioita kuuntelemaan. Nyt ollaan se ylitetty jo, mutta ajattelin, että tähän loppuun ehkä on kuitenkin semmoinen, mä oon kova paasaamaan, niin toivoisin, että tänään, kun te näitä asioita toivon mukaan mietitte, niin jokainen miettisi se, että onko se testamentti tehty. Ja jos se testamentti on tehty, niin katsoo ja lukee sen ihan läpi. Ja se on jo paljon, että löytää sen testamentin. On paljon ihmiset, ne muistakaan, että missä se edes on. Et tsekkaa, onko testamenttia tehty ja mitä siellä testamentissa sanotaan. Onko siellä kaikki oikeat perilliset mainittu ja muuta. Ja sitten yksi asia, mikä on näissä testamenteissa, mitä monesti aina sanon, että kannattaa se miettiä, että onko siellä mietitty näitä tilanteita, että jos sinne merkitty perillinen vaikka menehtyykin, onko tämä sijaantulo mietitty loppuun, mitä oikeuksia on annettu leskelle, ja se, että hyvin paljon näkee sitä, että siellä on annettukin leskelle täysiä omistusoikeuksia ja miettimättä sitä, että oikeasti jos se leski joutuukin toimintakyvyttömäksi eikä pysty itse ilmaisemaan, että ottaako hän sen testamentin vastaan vai ei. Niin nämä on ehkä semmoiset pointsit, joita kannattaa miettiä. Jos ei sitä testamenttia ole tehnyt, niin kannattaa ajatella se näin, että
Mä ymmärrän, että näiden asiakirjojen tekeminen maksaa ja se vie aikaa ja se on vielä ahdistavaakin. Mutta monesti aina sanon, että kun ne on tehty, niin yleensä sit mitään ei satukaan eikä tapahdu, kun ne on tehty. Että ne on vähän semmoinen niin kuin henkivakuutus siellä olemassa. Sitten on hyvä käydä niissä omissa nettipankeissa tarkastamassa, että mitähän ne omat eläkevakuutukset, sijoitusvakuutusten edunsaajamääräykset oikein sanookaan, jollain voi olla niin kuin yrityksen ottaminakin, mutta että olisi hyvä selvittää, että ketä sinne on laitettu edunsaajiksi ja onko sinne henkivakuutukseen täpätty se, että edunsaajan aviopuolisolla ei ole sitten sitä avio-oikeutta. Sitten jos ei ole tehty edunvalvontavaltakirjaa, niin sellainen kannattaa tehdä. Mä olen itse sitä mieltä, että jokaisen täysi-ikäisen kannattaisi semmoinen tehdä, eli sillä pystyy määräämään sen, että ketkä niitä omia asioita pystyy hoitamaan, jos tulee toimintakyvyttömäksi. Nyt me ei tätä asiaa tänään sen enempää pystytä läpikäymään, mutta jos tämän edunvalvontavaltakirjan on tehnyt, niin on hyvä myös tarkastaa, että siellä on määrätty näitä tilanteita varten, että jos tulee toimintakyvyttömäksi, että haluaako, että sinne määritellään se lahjoituspolku, ja jos näitä asioita haluaa niin kuin oikeasti miettiä laajasti, niin on hyvä, että siellä valtakirjassa olisi tämmöinen perheen ulkopuolinen esteetön varavaltuutettu. Nämä on yleensä ne asiat, mitä kun asiakas tulee ja sanoo, että kaikki on kunnossa ja kaikki on tehty, niin ei ne sitten aina ihan olekaan niin. Sitten jos on avioehtosopimus, niin se on hyvä katsoa, että onko se tehty silloin 60-luvulla, kun mentiin avioliittoon ja mitä se sanookaan tänä päivänä ja minkälaiset vaikutukset sillä tänä päivänä olisi. Ja jos ei avioehtosopimusta ole tehty, niin kyllähän niitäkin tehdään paljon, vaikka avioliitto olisi jo solmittu. Mutta tärkeimpänä pidän sitä, että puolisot, oli sitten avioliitto tulossa tai jo avioliitossa, niin oikeasti kannattaa selvittää, että mitä se puolison avio-oikeus oikeasti tarkoittaa. Sitten hoitotahto on tärkeä ja omakanta.fi pystyy sen hoitotahdonkin toimittamaan, mutta että se hoitotahto on sellainen, että sitä ei ehkä välttämättä kannata sinne tavan testamenttiin laittaa, vaan tehdä se erikseen ja sitten googlettelemalla löytyy tosi hyviä pohjia, niin kuin sanoin, että lukee niitä omakanta.fi mahdollisuuksia, mitä sinne voi merkata. Sitten niin kuin tuossa Sepon esimerkissä läpikäytiin, niin käykää läpi ne aiemmat avioliitot, jos sellaisia on, ja miettikää, että onko ne ositukset oikeasti ajan tasalla. Löytyykö se osituspaperi, eli siinä vaiheessa, kun henkilö menehtyy, niin nämä aiemmat avioliitot nousee sieltä virkatodistuksesta esille, ja niitä sitten ruvetaan selvittelemään. Se, mitä kahta asiaa tuolla listalla ei lue, on toinen tämä, että jos on asumisia ulkomailla, niin ne on oikeasti hyvä läpikäydä ja selvittää, että näkyykö Suomessa tämmöisenä poissa olevana. Että ne on aika ikäviä tilanteita perillisille sitten ruveta selvittämään, että mistä se isä oikein siellä Englannissa asui 10 vuotta, kun meillä Suomessa on hirveän kattava tämä väestötietorekisteri ja sitten tarvii 15 ikävuodesta lähtien tämmöisen katkeamattoman sukuselvityksen, niin ainakin listata, että missä maissa sitä on asunut ja koittaa vakuuttaa sitä, että sinne ulkomaille ei ole näitä lapsia syntynyt eikä ole ollut avioliittoja. Ja sitten oli vielä kohtana ikään kuin 8 nämä lahjakirjat, niin niistä on hyvä tsekata, jos on tehnyt lahjoituksia elinaikana, niin lukea, että mitä siellä sanotaan, että onko se ennakkoperintöä vai ei, jos on omalle rintaperilliselle antanut omaisuutta lahjaksi. Minä kiitän todella paljon, että olette jaksanut kiinnostua ja tämä oli äärimmäisen hienoa nähdä, että kuinka paljon teitä oli ilmoittautuneita. Mä vannon, että 2 vuotta sitten nämä lukemat olisi ollut, ei edes voi sanoa, että puolet teistä olisi ollut. Että on tosi hieno huomata se, että aidosti nämä asiat on alkanut teitä kiinnostaa. Ja sitten mä kiitän myös niin kuin Nordnettiä, että teitte näin hienon esitelmän. Tämä on Merin käsialaa, että kiitoksia myös siitäkin ja kiitos, että sain tulla tänne puhumaan teidän kanssanne. Kiitos tosi paljon, Leena. Saat kyllä varmaan ehkä mahdollisesti lopussa päästä vielä kerran ääneen, jos me kerätään kysymyksiä, niin älä vielä karkaa mihinkään. Mutta sen verran
halusin vielä mainita tähän, että jos nyt joku siellä miettii, että no mistä niin kuin ihan käytännössä näitä asiakirjoja nyt lähden etsimään, niin Nordnetilla on yhteistyö tämmöisen Dokuen kanssa, ja kaikki Nordnetin asiakkaat saa 20 € lahjakortin Dokuen palveluihin, eli se kannattaa ehdottomasti käyttää hyväksi, jos nyt tämä asiakirjojen laatiminen on ajankohtaista. Eli tämäkin, niin kuin monet muut asiat, löytyy meidän sivuilta ihan esimerkiksi sieltä suurennuslasi-kuvakkeen takaa hakukentästä, kun kirjoittaa sinne Dokue, niin sieltä löytyy tämä infosivu, mitä kautta pääsee myöskin sitten hyödyntämään tämän lahjakortin. Ja sitten sen lisäksi mä halusin vielä nostaa, että nyt kun ollaan tässä joulua kohti menossa ja ollaan puhuttu tästä lahjoittamisesta ja lahjojen antamisesta, niin nyt kun tämä asia on erityisen ajankohtainen, niin huomatkaa myös, että Nordnetilla on tällaisia lahjakorttipohjia, joita voi ja saa ja kannattaa käyttää hyväksi, ja ne on ihan ladattavissa myöskin meidän nettisivuilta. Ja sinne voi syöttää tahtomansa summan ja sitten voi vaikka tulostaa sen tai ottaa sitten tämmöisen kuvakaappauksen siitä ja lähettää vaikka ihan digitaalisesti vaikka tekstiviestillä sen tälle lahjansaajalle, kunhan sitten muistaa myös tehdä sen viitesiirtotalletuksen sinne lahjansaajan tilille. Hyvä, mutta sitten oikeastaan meillä alkaa olla niin kuin varsinainen asia paketissa, mutta koska meillä tuli noita etukäteiskysymyksiä niin valtaisa määrä, niin haluttiin ottaa niitä vielä tähän loppuun. Mun täytyy nyt oikein kaivaa täältä ja otetaan myöskin noista, nyt kun olette laittanut sinne Q&A-boksiin niitä kysymyksiä, niitä on vissiin tullut paljon, eikö vain Essi? Joo, niitä on tullut iso määrä, mutta käydään yleisimpiä läpi, mitä sieltä on tullut vastaan. Täällä on esimerkiksi kysytty, että kun Nordnetin asiakas kuolee, meneekö asiakkuudesta tieto perikunnalle? Niin kyllä, kaikki tiedot menee automaattisesti kuolinpesän viimeisimpään osoitteeseen heti, kun me saadaan tieto kuolemasta. Ja mikäli varat on noteeraamattomissa rahastoissa, niin miten varat siirtyy perilliselle tai miten ne voi lahjoittaa? Niin tämä on poikkeus, eli voit lahjoittaa ainoastaan vain rahaa tai pörssilistattuja omistuksia, kuten osakkeita ja ETF:iä. Eli tällaisten noteeraamattomien sijoitusrahastojen lahjoittaminen ei ole onnistu, eikä myöskään pysty siirtämään perintönä suoraan niitä rahastoja perilliselle, vaan silloin nämä rahasto-omaisuudet myydään ja siirretään rahavaroina sitten perilliselle tai lahjana eteenpäin. Ja hyvä huomio myöskin sen, että arvopapereita voi siirtää ainoastaan arvo-osuustilien välillä. Ja muutamia sijoitusvakuutuskysymyksiä oli tullut ja Kaisa kysyn sulta näitä. Eli voiko aikuisen lapsen sijoitusvakuutukseen lahjoittaa suoraan osakkeita? Ja miten sijoitusvakuutuksesta ylipäätään pystyy antamaan lahjan? Sijoitusvakuutukseen pystyy siirtämään ainoastaan käteistä. Eli sijoitusvakuutukseen ei voi siirtää esimerkiksi arvo-osuuksia tai myöskään sijoitusvakuutusta ei voi siirtää kahden henkivakuutusyhtiön välillä. Eli sen voi aloittaa ainoastaan käteiselle ja sinne voi siirtää ainoastaan käteisvaroja. Joo, kyllä. Mites toi edunsaaja, että voiko edunsaajille määritellä eri suuruisia osuuksia? Kyllä, edunsaajia voi määritellä ensinnäkin ihan nimeltä ja sitten siellä edunsaajamääräyksessä voi määritellä ihan prosentuaalisesti esimerkiksi, että minkä verran kukin edunsaaja saa siitä säästöhenkivakuutuksessa olevasta varallisuudesta. Joo. Lisäksi tuli kysymystä siitä, että jos on nyt muualla voimassa sijoitusvakuutus ja haluaisi avata myöskin meille Nordnet Liviin sijoitusvakuutuksen, niin voiko henkilöllä olla useampia sijoitusvakuutuksia? Kyllä, henkilöllä voi olla useampia sijoitusvakuutuksia, eli se on ihan mahdollista. Kyllä. Joo, kiitos noista. Mahtavaa, että laitoitte tässä webinaarin aikanakin noita kyssäreitä. Tämä on selvästi sellainen aihe, mikä herättää paljon miettimisen aihetta. Mutta otetaan vielä muutama sellainen, mitä olitte laittanut silloin etukäteen. Mä voisin kysyä tässä vaiheessa Leenalta. Minkälaiset oikeudet on avoparilla kuolemantapauksessa verrattuna sitten aviopariin?
No niin, kauanko on aikaa puhua tästä, taas tulisi puolen tunnin tarina, mutta lyhykäisyydessään avopuolisohan ei saa oikeasti yhtään mitään, jos ei ole tehty testamenttia. Ja niin valitettavaa kuin se onkin, kun toinen menehtyy ja avoleski jää, niin ei me kauaa, kun perilli sitten käskee jo sanoa, että ovi on tuolla. Tämä nyt oli ehkä vähän liioiteltu, mutta että oikeasti on todella huono tilanne avopareilla, ja Suomessa on aika paljon näitä avopareja, niin kyllä se testamentin laatiminen kannattaa, ja sitten mä aina monesti sanon, että ei se tarvitse koko omaisuutta sinne avopuolisolle määrätä, mutta niin ainakin, että turvataan, ja edes sitten vaikka sillä hallintaoikeudella. Sitten taas aviopari, jos on niitä omia lapsia, niin silloinhan puoliso ei peri, mutta voi saada avio-oikeuden nojalla omaisuutta, mutta se mikä se tärkeä ero on, että avioleski saa jäädä asumaan siihen yhteiseen kotiin, näin niin kuin lähtökohtaisesti. Et ehkä se on se suurin ero. Vastasinko oikein kysymykseen? Kyllä, oli oikein hyvä tiivis vastaus. Sitten vielä toinen kysymys. Ehkä tämä oli semmoinen, mitä oli kysytty tosi paljon, niin kerrotaan nyt vielä kerran. Jos on lapseton aviopari, niin mitä heidän tulee huomioida testamentin osalta ja miksi se on niin tärkeää tälle lapsettomalle avioparille luoda tämä testamentti? Joo, eli se, että tänään kuolee Sepon vaimo ja Seppo elää 30 vuotta leskenä, heillä ei ole yhteisiä lapsia. Ne ei ole tehnyt testamenttia. Sitten kun Seppo kuolee myöhemmin, niin se on näin, että lähtökohta se on niin kuin, että 50-50, eli puolet lähtee toiseen sukuun, sen ensiksi kuolleen sukuun ja puolet Sepon sukuun. Ja sehän on se, mikä on se surullisinta, että jos Sepolle on kerrottu, kun hän on leskenä ollessaan mennyt ja tehnyt uuden testamentin, jossa hän määrää kaikesta omaisuudestaan, niin se ei sitten välttämättä mene, koska osa sieltä omaisuudesta luisuukin sinne ensiksi kuolleen puolison sukuun. Eli kyllä se niin kuin lapsettoman avioparin kohdalla on tosi tärkeä tehdä se testamentti. Ehkä voisin tässä vielä, tiedän, että aika on jo rajallinen, mä rupean jo itse keksiin kysymyksiä, muistavat, että niitä oli paljon just näistä kysymyksistä, että miten siellä testamentissa voidaan näitä ekspuolisoja ja näitä, niin yritin sitä tuossa esitelmän aikana kyllä jo kertoa, mutta se toinen tärkeä asia on siinä, että voidaan just näitä testamentilla määrätä se, että ne toisaalta sitten eksät ei peri lasten aviopuolisoiden kautta. Niin tämän vielä halusin korostetusti, koska tätä kysyttiin paljon, että omassa testamentissa voi määrätä, mihin se omaisuus päätyy oman lapsen kuoleman jälkeen, jos oma lapsi kuoleekin lapsettomana. Mutta nekin on aina semmoisia, että ne pitää oikeasti miettiä kunnolla, mutta näitä paljon tehdään. Joo. Sitten Kaisalle taas kysymys sijoitusvakuutuksesta. Ylläri, pylläri. Mitä hyötyä sinkulle voisi olla, eli tällaiselle henkilölle, joka ei ole parisuhteessa tai avioliitossa, niin mitä hyötyä sijoitusvakuutuksesta voisi olla, jos ei ole lapsia tai perillisiä? No siis sijoitusvakuutuksen tämä äärettömän vahva korkoa korolle efekti, niin siitähän on hyötyä kaikille säästäjäsijoittajille ja sopimuksen vaivattomuus. Eli sijoituskohteen muutokset, kun eivät aiheuta veroseuraamuksia, eli sijoituksen allokaatiota voi muuttaa elämäntilanteiden muuttuessa tai trendien tai sijoitustrendien muuttuessa, niin se on niin kuin äärettömän tärkeää. Ja myöskin nämä lähdeverottomat osingot vahvistaa sitä korkoa korolle efektiä. Ja onhan sijoitusvakuutus hyvin vaivaton. Eli jos siitä ei nostoja tee, niin siitä ei myöskään mitään paperityötä synny. Tarkoittaa sitä, että ainoastaan osanostot tai sitten se sopimuksen lopettaminen omana elinaikanaan niin aiheuttaa esimerkiksi veroseuraamuksia. Ja eihän siitä edunsaajamääräyksestä mitään haittaa ole. Eli edunsaajaksi voi laittaa vaikka jonkun yhdistyksen tai säätiön, tai sitten merkitä välittömästi edunsaajaksi kuolinpesän, jolloin sijoitusvakuutuksesta tulee sitten kuolinpesän varallisuutta, kun sijoitusvakuutuksen omistaja kuolee. Yes. Toi olikin itse asiassa tosi hyvä pointti, että sen ei tarvitse olla
mikään niin kuin luonnollinen henkilö, vaan että se voi olla joku järjestö tai muu tällainen kohde, mihin sen voi myöskin laittaa sitten edunsaajaksi. Tosi hyvä nosto. Sitten vielä semmoinen juttu, että meillähän lanseerattiin tässä ihan taannoin toi sijoitusvakuutus myös lapselle. Niin minkä takia joku ottaisi sijoitusvakuutuksen lapselle tai avaisi lapselle sijoitusvakuutuksen? Vaivattomuus. Eli tarkoittaa sitä, että koska sen sijoitusvakuutuksen käyttäminen tosiaan on niin vaivatonta, sijoituskohteen muutokset ovat vaivattomia, eikä sitä synny veroseuraamuksia eikä vaikka mätkyjä sille lapselle, niin se on mun mielestä etu. Sijoitusvakuutuksessa on myös osakesäästötiliä paljon laajempi sijoitusvalikoima. Osakesäästötiliin saa nimensä mukaisesti pelkkiä osakkeita, sijoitusvakuutukseen saa ETFiä ja rahastoja, mitkä pitkän aikavälin sijoittajalle saattavat olla ehkä järkevämpi vaihtoehto. Niihin saa globaalin hajautuksen ja se on myös aika vaivatonta sitten kiireisessä lapsiperhearjessa, kun ei tarvitse ruveta miettimään, että mitäköhän osaketta nyt kannattaisi ostaa, vaan voi ottaa vaan hyvin hajautetun ETFn tai rahaston sinne. Sijoitusvakuutuksessa ei ole myöskään talletuskattoa. Osakesäästötilissä on se 100 000 euron talletuskatto tällä hetkellä. Eli kun se sijoitusvakuutus vaikka sitten erääntyy aikanaan täysi-ikäiselle lapselle, niin hän pystyy vaivattomasti jatkamaan sen sopimuksen käyttämistä. Eli katto tulee aika nopeasti vastaan, jos sinne vaikka vanhemmat ja isovanhemmat lahjoittelee lapselle varoja ja sinne kuukausi säästää. Niin siinäkin mielessä sijoitusvakuutus on oikein järkevä vaihtoehto. Toki jokaisen täytyy itse aina katsoa, mikä sopimus on itselle sopiva ja jokainen tekee nämä valinnat ja omista lähtökohdistaan, mutta nämä nyt on tällaisia ajatuksia, mitä voisi laittaa siihen mukaan, kun valintaa tekee. Joo. Ja oikeastaanhan sijoitusvakuutus voisi olla myös hyvä joululahja niin, lapselle. Niin, luuletko, että nyt jos lähtee sitä sijoitusvakuutusta avaamaan, niin kerkeekö se vielä jouluksi tai vuoden loppuun mennessä? No kyllä, digitaalinen kun se on ja sen voi aloittaa tekemään vaikka nyt sieltä sohvalta, niin aika nopeasti se on auki. Mm. Hyvä. Saanko vielä lisätä tähän Kaisan äskeiseen settiin? Nyt mä lupaan tämän jälkeen hiljentyä. Mutta mulla on siis, kun on näitä niin kuin todella varakkaita asiakkaitakin, niin tämä on oikeasti tosi hyvä tämä sijoitusvakuutus. Mä taas ajattelen sitä tämän pöydän puolelta tällä tavalla, että kun monesti halutaan, että se oma lapsi ei päädy tuonne verolistoille, niin tämähän on niin kuin just tosi tärkeä siinä, ja tästä paljon puhutaan asiakkaiden kanssa, että haluaa sen omaisuuden sellaisessa muodossa, että siellä ei sitten jokainen koulukaveri tiedä, että toi onkin tuolla verolistoilla, niin tämä on siihen tosi hyvä. Hyvä. Mä luulen, että me aletaan vetämään nyt yhteen tätä settiä, eli haluan kiittää vielä kerran Leenaa, Kaisaa ja Essiä tästä webinaarista. Ollaan tämä yhdessä järjestetty. Ja joo, oliko teillä muilla vielä kiitossanoja tai muuta tähän loppuun? Ei muuta kuin kiitos tosi paljon.